Hyvä Pesäkarhut! Tällä kertaa Haminalla tämä tiukka vaihteleva peli on päättynyt Pesäkarhujen voittoon. Seuraava ottelu ensimmäinen 8, joka on viimeinen kotiottelu tässä runkosarjassa Pesäkarhuille. Seuraavalla jäljellä jännitettävää riittää. Kiitoksia tuomaristo ja kiitoksia pallo, henkilöt, Eepo ja Elias, Leo, Severi, Okko ja Thomas. Ja kiitos hyvä yleisö, jälleen kerran meillä oli täällä yhdessä. Nyt mennään sitten palkitsemaan pelaajia ja sen jälkeen haastatellaan tässä ulkona ykköspalkittuja ja Retsäklubilla sitten pelinjohtajia, mutta ensimmäinen 8. seuraava ottelu Hyvinkään Tahtopurissa silloin. Oikein mukavaa viikon jatkoa, hyvät ihmiset, muistakaa käydä marjassa. Ettei ne mustikat ja vanilmat jää sinne sitten aivan hukkaan. Se on jopa kansanterveyden kannalta.